Niin mä kysyn tuolta sitten. Hei anteeksi, voinko esittää muutaman kysymyksen sulle? Voidaanko kuvata? Kyllä. Tiedätkö mikä on CBD-öljy? Tiedätkö mikä on CBD? Kuuluu joskus, mutta ihan tarkalleen en. Kiinnostaisiko kokeilla? Eli cannabidioli on, CBD on niin kuin hampusta löytyvä, ei-psykoaktiivinen yhdiste. Mut siinä sulle kuule CBD-öljy. Toivotaan vähän hyvää mieltä sörnäisläisille. Okei. Hyvä. Kiitoksia. Jes, palataan. Moi. Anteeksi herra, saanko esittää pari kysymystä? Ja voidaanko kuvata? Eikö voi? Ois kannabisöljyä tarjolla? Okei. Okay. Voinko esittää muutaman kysymyksen? Ja saanko kuvata? Mitä asiaa? Tiedätkö mikä on CBD-öljy? Kuulostaa kannabisöljyltä. Se on juuri sitä. Ei sitä huumaavaa saa. Juuri näin. Juuri näin. Siinä on CBD-öljy.